Moro kaikille, se on Gorilla tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Closers-pelivideota. Niin kuin kuvasta näkyy, niin Closersiinkin on siis tullut Halloweeni. Ja sehän tarkoittaa todennäköisesti sitä, että eventtikin on tullut. Ja minä en nyt kauheasti jaksaisi noita eventtejä siis enää tehdä. Jos ne on hyviä, niin sitten totta kai, mutta jos ne ei ole hyviä, niin sitten en jaksa kyllä. Mut joo, elikkäs päivitys on tänään tullut ja tämän kertainen video ei kuitenkaan käsittele tätä kyseistä eventtiä, mikäli sellainen on tullut. Ja uskoakseni sellainen on tullut, koska yleensä aina tänään on tullut Halloween-eventti. Mutta sen sijaan, videon tarkoituksena olisi ensimmäistä kertaa tehdä oikeastaan semmonen video, mun muistaakseni. Mä en ole aikaisempaa tämmöistä videota tehnyt, jossa mä upgradean mun gearit. Elikäs tämänhetkiset parhaat trinketit olisi tarkoitus upgradeata. Tai oikeastaan ne ei ole automaattisesti parhaat, vaan niistä tulee parhaat, kun ne upgradee. No, te ymmärrätte kohta. Ja tälle hahmolle siis on upgradettu jo. Violetille on upgradettu ja Harpille on upgradettu. Vielä on jäljellä Bai, eli se mun viimeinen main hahmo. Mutta ennen kuin mennään näihin hommiin, niin mä hoidan ne alkujutut, mitkä mä yleensä aina hoidan ensimmäisenä. Etten mä unohdu tehdä niitä. Niin te näette taas nää samat jutut, mitä mä oon aina tehnyt. Ei tässä kauhean kauan ole kuitenkaan. Paitsi että nyt unohtuu yksi juttu. Tuo. Eli tässä videossa ei kauheasti tulla taistelemaan. Mä tuun todennäköisesti mahdollisesti tekemään sen eventin, jos semmonen on tullut, semmonen Halloween-eventti, mutta muuta tähän videoon ei välttämättä sitten tule sen gearin upgradeamisen jälkeen tai lisäksi. Mennään seuraavaksi tuonne ulos gardeniin. Mulla on näppäimistä kyllä vähän huonossa kohdassa nyt, mä unohdin siirtää sen. Täytyy varmaan siirtää se. Mähän siis pidän näppäimistöä keskellä. Se, kun mä pelaan tätä peliä, totta kai. Jos mä pitäisin sitä tuossa sivulla vasemmalla, niin eihän sitä pelaamista mitään tulisi. Se on hyvä tehdä niin, koska tässä pelissä ei tarvita hiirtä. Niin se voi ihan hyvin pitää tuossa keskellä. Tai no, vähän käytetään hiirtä, mutta sitä ei käytetä niin kuin tappelussa. Paitsi siis totta kai osa käyttää silloin, kun ne käyttää inventoria. Mutta todella harvoin tarvitaan hiirtä tappelussa. Ja mä näytän videon loputtua, jos mä muistan, niin kaikkien näitä hahmojen statsit myös sitten vielä. Eli millaiset statsit mulla on sitten, kun mä oon upgradennut kaikki trinketit. Mä en näytänyt tässä kohtaa vielä, koska jos mä näyttäisin nyt tämän hahmon, niin sit mun pitäisi näyttää kaikkien tavallaan, kun se vähän hölmöä näyttää sitten. Osan ja osan ei. Vielä on jäljellä 8 päivää, mutta onneksi Harpilla on lisää päiviä. Kuukauden verran suurin piirtein. Niin kuin näkyy, rahatkin on kulunut aika mukavasti. Siellä on 262 miljoonaa ja tässä pankissa on tuolla Pankssarjassa 700 miljoonaa. Ne on vähentynyt aika paljon meinaan. Mulla on paljon enemmän ollut. Mä oon kuluttanut tosi paljon rahaa tähän siihen, että mä oon saanut ostettua näitä juurikin näitä esineitä, missä ihmeessä nyt on. Mä oon muuten varmaan antanut ne Baille jo. Elikkäs mennään sitten Bain luokse. Mä vietin vaan, että unohdinkohan mä nyt jotain. Olisikohan Harpilla ollut joku esine, mitä mikä mun pitäisi siirtää tolle. On, joo. Nää. Laitetaan noin tuonne samalla. Ja näitä mä tuun ehkä tarvitsemaan, mahdollisesti. Vailla varmaan on jotain semmosia esineitä vielä, että tai siis vähän pulaa esineistä, että voi olla, että mä edun siirtämään jotain muutakin sille, mutta katsotaan nyt, mennään käymään sillä ensiksi. Chuanda, Chironda, Chuanda, Chironda. En ymmärtänyt, mitä hän sanoi. Eli tehdään se tilanne katsaassa, katsotaan mitä esineitä on. Kyllä tuo vanha juttu ei kiinnosta tuo. Mulla on täälläkin muuten näitä.
mä oon tehnyt ylimääräistä hommaa tai turhaa hommaa, kun mä en oo muistanut ottaa noita tuolta. Joo, mut siis, no ton verran noita ei taida tarpeeksi olla, mutta näistä minä siis puhuin. Itse asiassa musta nyt vähän tuntuu, että ne on jäänyt sille hahmolle, kenellä mä upgradesin viimeksi ne trinketit. Otetaan noin tuolta nyt varmuuden vuoksi. Ja mennään toiseen paikkaan, vaihdetaan maisemaa. Tässä välissä Hunter's Nightiin. Ja sit täytyy ilmeisesti ne siirtää. Ja itse asiassa voisi ottaa versuissa ja muutenkin sieltä varmuuden vuoksi, ettei mun tarvitse turhaan näitä hahmoja vaihdella sitten koko aikaa. Tuolla näkyykin oikealla semmonen rinkula, joka ilmeisesti viittaa siihen, että Halloween-eventti on tullut tosiaankin. Oli siis oikeassa. Ei ollut sinänsä yllätys. Kyllä, täällä nää on. Näitä. On tullut osteltua tosi paljon ja ne on arvoltansa ihan käsittämätön hinta, siis voi sanoa. En mä nyt muista mitä ne on. Mut kuitenkin 8160 mä muistaakseni tarvitsin niitä yhteensä. Mä en joutunut kaikkia ostamaan kylläkään. Mutta mä oon kuluttanut tosi paljon. Voi puhua niin kuin ihan oikeasti sadoista miljoonista, että mitä mä oon käyttänyt rahaa noitten ostamiseen. Niitä voi totta kai farmata, mutta mä päätin sen, että mä ostan ne. Yksi vaihtoehto on tosiaan se farmaus, toinen on se, että sä farmaat rahaa ja ostat sitten. Ja mä päätin, että mä aion ostaa ne. Mä en tiedä, onko paila näitä tarpeeksi. Mites tää sitten? Tällä ei nyt kauheasti näitä resursseja muutenkin. Katsotaan, miten tässä käy. Kerran se vaan kirpasen. Ei mulla pulaa resursseista ole. Kyllä tuolla Jurilla, eli Korrelilla, on resursseja ihan tarpeeksi, että mä voin siltä sitten tarpeen tulleen siirtää, mutta mä en jaksaisi koko ajan vaihdella hahmoa. Sen takia siinä kuluu turhaa aikaa, mutta näin mä oon joutunut ennen tekemään. Ja tällaistähän se on oikeesti silloin, kun mä upgraden, että siinä menee hetki, kun mä saan aloitettu edes. Tosin tällä on mennyt kauiten. Varmaan ehkä sen takia, koska tällä ei oikeesti ole resursseja niin paljon kuin mitä muilla. No, mutta aloitetaan nyt kuitenkin. Eli ensimmäinen, mitä me tehdään, nostetaan ne trinketit tai oikeastaan craftataan. Mä en ole niitä craftannut vielä. Täällä Sector Epic Gear, eli mennään tähän luokse. Ja sitten Sector Epic Gear. Niin kuin näkyy, mä voin näitä craftata yhden, eikä voi enempää tarvikaan. Mä odotin materiaalit ottaa pankista. Mä en pysty sen takia noita upgrade-kiviä craftaamaan enempää. Ilmeisesti mä tarvin muutenkin tota lisää materiaalia. Vai tarvinko? No se jää nähtäväksi. Aloitetaan. Eli tämmöstä tarvitaan niihin. Noitten hommaaminen on ihan helppoa. Se on yksi helpoimmista. Pahin on kaikista huolimatta toi reanimaattor. Se on semmonen, minkä voi hommata ajan kanssa. Tai rahalla oikeastaan. Aika siihen joka tapauksessa menee. Näitä craftataan yksi. Pidetään huoli siitä, että tosin craftataan se yksi eikä kahta, koska sitten harmittaa. Tässä kohtaa se ei ehkä harmita niin paljon, mutta sitten kun näitä alkaa craftaamaan, jos sä craftaat niitä enemmän kuin yhden, niin se sattuu tosi paljon. Ja tää video periaatteessa menee pilalle, jos mä craftaan niitä väärän määrän. Mut kuka haluais, jahas. Mutta loppu, kromatiikki. Oliko yllätys? Ei oikeastaan. No nää ei tarvi kromatiikkia. Eli mä joudun swappaamaan kuitenkin. Tai sit mä joudun itse craftaamaan tällä, että mä tänä swappata mieluummin. Ei tarvi miettiä sitä craftaamista niin paljon. Tällä pitäisi olla kyllä tarpeeksi materiaaleja, mutta toivoisin, että tällä on. Mikäs muuta nyt sit taas loppukaan? No kyllä mä sen muistan kohta. Vai onko se sillain? Täällä on kauhea kasa näitä. Noitakin on ton verran. No joo, mennään arvokkaita myös. Molemmat. Tuo residue on nyt ehkä, vai oliko se residue, joku semmonen, ne on paljon arvokkaampia. Muistaakseni mitä ne Chromatic Face Essenset. Mut niilläkin on silti aika paljon hintaa. Ja voin niitä hintoja tuolta näyttää kaupasta, jos siellä niitä myydään, tai Black Marketista. Kun mä oon craftannut ensiksi nämä. Eli tämä piti craftata. Mä en ottanut vieläkään niitä tuolta. Yllätys, että mä muistan. Nyt voi tehdä vähän enemmän niitä taas sitten. Eli yksi näitä.
All right. Eli ne on craftattu. Sen jälkeen ne on tossa nytten. Ja sen jälkeen me craftataan näitä 3. Ja niihin tarvitaan myös näitä Librarian buklumpeja. Riittää sopivasti 3 tähän. Kiitos. Mahtava hetki. Nyt mulla loppui joku materiaali. Joo, muuta loppuu sticky residue. Pitääköhän mun ihan oikeesti tehdä niitä itse? Mä en viittis vaihtaa. Mä kokeilen, paljon mä pystyn tekemään niitä. Onks tässä mitään järkeä? No, katsotaan nyt. Ei mulla varmaan riitä muuta silti, ei taida riittää. Mä ryhmän hakemaan niitä lisää. Joo. 3 noita. Ei muuten riitä. Ei. Haetaan täältä sitten. Niin paljon kuin tarvii. Eli ei kauhean paljon. Ja mä en vitti turhaa enempää ottaa. 300 mä tarvin täältä varmaan. Jätään sinne päin. Mä en tykkää sen takia vaihdella tällä muutenkin, koska tässä saattaa käydä sillä, että peli kaatuu. Joskus kaatuu latauksissa. Ja se on tosi kamalaa, varsinkin kuvauksen aikana. Ja muutenkin se harmittaa, vaikka ei kuvaisi video. Nyt pitäisi olla ihan tarpeeksi. Noita 3 vielä ja that's it. Noin, nyt on kaikki tarpeellinen toistaiseksi. Sitten käydään Black Marketissa nopeasti näyttämässä. Oikeastaan mennään sinne paikkaan, mihin pitää mennä. Hei, vilkastais toi ihan tästä by the way. Nyt kun tässä kerran ollaan, itse asiassa oli väärä. Mä en oo kleimannut tälle näitä edes. Ei oo yllätys muuten, mä unohdin tolle setillekin kleimata yhdessä siellä juna-asemapaikassa, niin laatikot. No, mä en oo tälle kleimannut näitä. Otetaan nyt sit tässä tälle, nekin tässä videon aikana näin. Olen unohtanut ne. Ei taida muista. On paljon tärkeämpääkin tekemistä. Kun tämmöset. Kun ei sitä yleensä mitään tule. Vai tulikohan tästä nyt noita... Tästä sitten tuliika. No, ihan suht hyviä esineitä. Nää voi heittää Jurille. Nää tonne ja... Nää voi avata vaikka... myöhemmin. No niin, lähdetään viimeiseen määränpäähän sitten. Purification Ops Centerin, missä kaikki tapahtuu oikeastaan. Mutta sitä ennen se Black Market. Elikäs... Black Market olikin tässä. Chromatic Face Essence maksaa 1 kappale. No ei me nähdä sitä, mutta siinä näkyy 43. No se on se... Totta kai hinta vaihtelee, se riippuu millä hinnalla porukat myy. Sitten on Stikyre, maksaa sitten vähän enemmän taas, niin kuin näkyy. Sitä myydään aika paljon, se on aika arvokasta, mutta Reanimator on kaikista kallein. Siinä on hinta, 370 000 esimerkiksi tuo yksi. Ja se ei ole muistaakseni edes keskihinta, ehkä, vai onko, en tiedä, mutta kuitenkin niin kuin näkyy on se aika kallista. Keskihinta on... Tuommoinen. Mä mietin vieläkin, että mihin ne on jäänyt ne. Hetkonen. Halo? Mihin ihmeeseen mä laitoin ne... reanimaattorit? Miksi mä muistaisin, että... Hetkonen, siirsiks mä en... Haloo? Mä oikeesti... missä ihmeessä ne on? Heitinkö mä ne pankkiin? En.
Mä oon ihan varo, että mä otin ne meinaat. Mä en nyt oikeesti, mä unohdin kokonaan ne. Mä muistan, että mä näin ne. Mutta mihin ihmeeseen mä laitoin ne? No jollakin hahmolla nyt sitten taas. Tässä kävi nyt näin. No joko... No okei, okay, mä en osaa sanoa millä, se näistä, millä ne näistä on, näistä kolmesta hahmosta. Onko Harpilla, Jurilla vai Violetilla? Aloitetaan nyt Jurista, sit mennään Violettiin. Ei, mut heitetään noin pankkiin tässä välissä, nyt kun tultiin käymään tällä hahmolla. Haloo, missä ihmeessä sä? Siis sanotaan, että mä ilmeisesti unohdin muuten siirtää ne. Jos ne on tällä, niin mä yksinkertaisesti unohdin siirtää ne sitten. Sano, että ne on tällä, please. Hetkonen muuten. Yksi juttu. Mitä mä oikein... Okei. Okay. Mä mokasin itse. Eihän mä tarvi niitä enää edes. Okei, okay, joo. Ei, mä ihmettelin, että missä ne on. Ja sit mä muistin, että ei hemmetti, eihän mä tarvi niitä enää edes tässä. Nehän tarvittiin vaan tuossa kraftaamisessa. Okei, okay, joo. Ihan turhaan tuli tehtyä taas tommonen. Mutta joo, pääsinpä tekemään ainakin Jurilla vähän jotain. Elikkäs, joo, aloitas sitten kraftaamaan. Tai upgradeemaan oikeastaan. Täytyy vaan katsoa, että mulla on tarpeeksi näitä. Kyllä näitä riittää, 650. Rahaakin pitäisi olla tarpeeksi. No en mä tiedä, onko 50 miljoonaa tarpeeksi. Elikkäs mä tuun käyttämään tässä videon aikana näitä Save Memory Deviceja, jotka siis säästää tuningit. Eli kyse on siis näistä. Missä näkyy toi kirjain SCAD. Se säästää ne esimerkiksi tota... Sit jos sä upgradeet, niin se ei... niinku automaattisesti regeneroi noita, tai generoi noita sitten. Sen lisäksi se säästää tän levelin, eli tässä näkyy plus 10 esimerkiksi, ja sitten toi säästää myös chipit, mutta tässä ei oo chippejä yhtään, tässä ei oo myöskään. Tässä on, näkyy latest purple chip ja platinum amplification chip back attack, se säästää myös ne, tai se slotit oikeastaan. Mä käytän tätä sen takia, mä voisin ihan hyvin meidän käyttää esimerkiksi tätä. Ja mä voin joutua ehkä käyttämään myös tässä videon aikana näitä. Mut mä ensisijaisesti käytän noita memory deviceja, save memory deviceja. Mut näitä mä oon käyttänyt muilla hahmoilla ja tää on siis säästää tuningit. Ja mä en halua käyttää ensisijaisesti näitä sen takia, koska mä en keksi mitään muuta käyttöä näille tällä hetkellä näille Shape Memory Deviceille. Mulla ei oikeastaan mitään upgradettavaa enää näiden jälkeen. En tiedä, koska tulee seuraavat gearit, mitä pitää upgradeta ja missä käytettäisiin tätä, joten mä käytän sen tässä. Ja nyt. Alright. Aloitetaan sillä, että katsotaan, että mulla on tommonen Total Combat Power numero tossa. Ja otetaan nää pois. Mä tavallaan matkin näistä. Noi. Mä valitsin sen helpon reitin, eli mä katon nää, mitkä näissä on, nää tunet, ja sitten mä sen mukaan sit niin kuin näitä päivittelen näitä tuneja. Et jos tässä esimerkiksi tässä ringissä on tässä ringissä on tämmöiset, mitkä nyt näkyy, niin mä pyrin saamaan ne samat. Sen sillä erolla, että jos mä saan tähän Physical Crit Damage bonuksen S, niin mä otan totta kai sen, jos mä saan vaikka Physical Powerin, Total Physical Powerin S tai A, niin mä otan sen. Mut mä yritän saada ton Back Attack Damage Increasein. Se on mun ensisijainen tavoite. Mä oon sen verran greedy, mä haluan sen, Back on sillä hyvä, mutta no, se, että onko se nyt oikeesti eroa, että onko se Air vai Back tässä kohtaa, se riippuu hahmosta. Se ei ole varsinaisesti mikään virhe, mä en usko, että se on virhe, että mä ottaisin väkin tai jotakin, kumpikaan ei virhe. Chase on ehkä semmoinen, mitä ei välttämättä suositella, mutta jotkut sanoo, että Chase damage hankitaan sitten tunneilla, mutta mä nyt voi yritän tehdä tuohon backiin, niin kuin kaikilla muilla hahmoilla myös. Ja tää tulee olemaan suht pitkävetinen prosessi, riippuen vähän siitä, että kuinka nopeasti mä toimin. Aloitetaan ihan ensimmäisenä ringistä ja mehän yritetään saada tuollaiset, mitkä tässä nyt näkyy.
full tuningia, vaan niin kuin mä sanoin, mä oon greedy ja mä otan nyt aika isoja riskejä tässä myös sillä sitten, että mä voin olla, että mä joudun käyttämään tätä jossain vaiheessa. Ja mä yritän tähdätä totta kai S-rankkiin. Mulle ei kelpaa A tällä hetkellä vielä. A on hyvä myös, mutta mä en sitä ota ensisijaisesti, koska mulla on tässä rollausta jäljellä. Sieltä tuli Total Psi Power plus 3%. Mä aion pitää sen, eli sitä ei pyöräytetä enää. Ja tosiaankin, jos ette tiedä, ja olen kertonut, että ehkä sen Platinumhan vaikuttaa näihin mahdollisuuksiin saada paremmat tunnet. Siis ainakin näin väitetään, ja näin sivustolla väitetään tuolla Enmasen sivulla. Ehkä se on vaan se, että ihmiset yritetään uskotella, että siitä saisi paremmat. En tiedä, pitääkö paikkansa. Musta tuntuu kyllä, että mä saan paremmat. S:ää ja A:ta tulee paljon enemmän, mitä silloin, kun mulla ei ollut tota Platinumia. Eli tosiaankin näitä yrityksiä on 9 plus 9 plus 9 plus 9. Mä en nyt tiedä, mitä se on yhteensä. 18, 18, 36, kun se on. Sitten tuli back. Sekin pidetään. Kävi aika hyvä tuuri. Mulla oikeastaan paras tuuri tähän mennessä on käynyt Harpin kanssa. Tuleeko tästä vielä parempi tuuri? Siihen nähtäväksi. Eli tuollaiset tunnet saatiin. Ja nyt on tarkoitus sitten... upgradeata tämä. Ja nyt me käytetään tuo. Me säästetään... kaikki on suojattu oikeastaan noin 3. Totta kai mä haluan Transen kanssa. Mä kysele, tyhmiä. Tää viimeinen yleensä on ollut hankalin saada. Toi on... mulla on ollut hankaluuksia saada toi viimeinen yleensä tota S-säänet. Mut nyt kun mulla on yrityksiä monta jäljellä, niin kyllä mä en yrittää. Siitä en välitä, että onko se sitten toi kumpi se on, että onko se psi vai pys. Totta kai se harmittaa, jos en mä saa sitä S:ää, mutta... jos siinä käy sillä, että sit kun viimeiset 9 jäljellä noita yrityksiä, niin jos en mä sen jälkeen saa S:ää, niin mä resetoin sen ja yritän saada sitten A:n. Yleensä mä oon tehnyt silleen. Ei tullut. Huono tuuri. Se olisi muuten tosi ikävä, jos mä vahingossa unohtaisin käyttää tätä esinettä. Yrityksiä jäljellä... no, 7 plus 9. Pahalta näyttää. Väärässä. Taas tuli väärässä. Mulla on vähän sellainen kutina, että tota, se jää tohon... 2S ja mulla on väärin. Mulla on sellainen kutina, että se jää tohon A-rankkiin. Jos mulla kävisi niin hyvä tuuri, että... taas. Että tolla, kun nyt 9 yritystä jäljellä, niin jos mulla käy niin hyvä tuuri, että viimeisellä tulee sitten toi A-rankin fys kautta psi crit damage, niin mä jätän sen siihen tietenkin luonnollisesti. Mutta niin, todennäköisesti ei tuu käymään. Mä tuun todennäköisesti resetoimaan tän kerran ainakin. All right. Kuvitellaan, kuinka hankalaa on saada kaikki S. Ei vaan, mä luulen, että ne, se viimeinen olisi helpoin saada tässä. Se, koska tota, sit kun mä oon saanut kaikki damaget, noin damaget, skillit,
kautta enää mitä tunnet S-ksi, niin sit sen jälkeen olisi helpompi varmaan saada toi viimeinen tune, mikä ei ole damage tune, niin S luulisin. Siinä tuli B pitkästä aikaa. Tuommoista ei pitäisi näkyä ollenkaan. Mulla on nyt semmonen tunne, että siinä on toi pitäisi ottaa nyt. Tää on virhe, mä en ottanut sitä. Tää on niin virhe, mä tiedän se. Oho! Perun sanani. Nyt on pakko perua sana. Mitä? Tää oli oikeesti, tää oli käsittämätön tuuri. Tää on varmaan harvoja kertoja, kun mä en kadu sitä, että mä nyt en yritin kuitenkin. Joo, mä oon iloinen. Nää on ihan ok. Nyt mä voisin ihan läpäällä vetää sitä ton tohon vielä, kun ei tässä niinku... Mulla on kaikki, mitä mä haluan varsinaisesti. Kato, sieltäkin tuli S. Nyt se on nätin näköinen. Kaikki S. Tadaa. Ei vaan, se on ihan ok. Mä otan tohon manaan. Se on ihan hyödyllinen. Ei siinä sitä mitään haittaa. Varsinkin kun mä oon sen, että mä kulutan paljon manaa. Kaikki kuluttaa paljon manaa. Ja mä en tykkää sitten että mana loppuu. Se on tosi järsyttävä. Ja sitten kun sä oot tarpeeksi vahva, niin siitä ei se ei haittaa enää, vaikka sun, sä niinku otat paljon damagea oikeastaan, kun sä oot muutenkin voimakkaampi, niin sä tapat vihollisen nopeammin. Anyways, se oli ensimmäinen, se meni hyvin, voin sanoa, että tää meni tosi hyvin. Mites kävikään? Backin sain S, niinku halusinkin. Tässäkin oli kappas vaan Total MP myös. Tässä oli Psycrit, tässä on Psycrit. Ja Psych Power, ja tässä oli Psych Power myös. Se meni jotenkin ihan hyvin. Seuraavan vuoro. Ja me yritetään saada siis, tää on Neklase, me yritetään saada... Noihin me tähdätään, ja Päkki tietysti, mut... Mä en oikeesti jostain syystä, mulla on... Mä oon alkanut inhoamaan Airia. Air Conditionalia sen takia näissä tuneissa, kun... Se ei oikeesti ollut kaikista paras. Jos mä tietäisin tästä pelistä enemmän, niin mä saisin arvostaa ehkä sitä enemmän sitä S-Rankin Air-tunnelia. Mä meinaan sain eilen, kun mä päivitin Violetille trinkettiä, niin mä sain sinne, jos se oli Violetti kuitenkin. Mä sain muistaakseni 3 kertaa tai 2 kertaa ton, 2 tai 3, mä sain S-Rankin Air-strikein. Mä olin sillä, että en mä ota tätä. No en mä sitä katunut sitten myöhemmin, että mä sitä otanut. Tai siis, että mä en ottanut sitä. Mä sain muistaakseni kyllä sen S-Rankin backin sitten kyllä. Et kannattaisiko oikeesti sit ottaa S-Rankin I-Strike mieluummin kuin A-Rankin back? I don't know. Mut tässä tuntuu siltä, että tulee huonompi tuuri. No, tässä on vielä yrityksiä jäljellä. Sieltä jossain vaiheessa napsahtaa se S-Rankin hyvä tunne. Ja se on todennäköisesti ihan väärä tunne. Eli sieltä tulee Chase tai Fire. Sieltä tuli yksi jo. Siinä on ensimmäinen. Tätä ehkä kannattaisi pitää vielä. Musta välillä tuntuu, että sitä enemmän on vaihtoehtoja tässä pyöräytettäviä. Eli sitä isompi todennäköisyys on saada se oikea, mitä sä haluat. Mutta mä en tiedä, olenko se vain minä. Mut mä pidän ton S nytten, kun mä sen kerran sain, ja... No tässäkin on Fyskrit, mut... Eikö, sori. Tässä oli Psi. Kaikissa näissä on Psi. No mä otan ton Psiin sitten. Tai tämän, mikä mulla on siitä huolimatta. Eli joo. Pidetään toi nyt kuitenkin. Vaikka... Niin. No, otetaan. Otetaan se nyt. Tossa oli aika kamalia noin C-t meinaa. Täytyy sanoa, että ne oli yllättävän rumia. Et... Kyllähän niitäkin tulee. On niin, suosit tällä hetkellä kylläkään. Et... Saisi se päkki tulla sieltä. Sieltä tuli, mutta se on väärä. Olen liian greedy. Greed. Sieltä tuli Chase. Oi voi.
9+9 yritystä jäljellä. Hei, nyt ei oikeasti vaikuta kauhean hyvältä. Nyt alkaa tulla vähän huono tuuria. Siinä tulee back taas ja mun pitäisi ottaa se, mutta... Taas tuli back, se oikeasti peli vihjaile, että ota nyt saatana se back jo. Ihan oikeasti vihjaile sitä. Mä oon sillä, että nope. Mä haluan sen S-rankin siihen backiin, please. Come on, fuck you. Nyt se haluaa, että mä otan airi. No. No sitä mä etten aina kato. Nyt se vihjailee taas. Mä tuun niin saatanasti katumaan tätä, että mä en ota sitä. Tai ottanut, tai niin, ota sitä, koska mä en ole vielä ukrannut tätä. I'm gonna regret this so bad. Alkaa minäkin itkettää, kun ajatteleekin tätä tilannetta. Mä en varmaan käyttämään tähän. Tähän mä tuun niin käyttämään. Ei oikeesti, se antaa tätä päkkiä vieläkin. Se antaa sitä vaan ja se yrittää mulle antaa sitä, mutta kun mä en halua sitä. Eiks mä vois saada jotain muuta S-rankkia vaikka? Mulla on mennä oikeesti tullut tosi huonosti S-sää nyt. Siis semmoista hyvää S-sää. Mä peli vihjailen nyt jotain taas. Se antaa mulle noin molemmat. Mä oon sillä lailla, en mä haluu. En mä tarvi niitä. Nope, mä aion resettaa. Tyhmähän se on, mutta mä otan sen riski. Jep, viimeinen. Tää renkiisuus auta mua. No siis, yleensä se ei auta oikeesti mua. Et siis, tässä niinku, voin sanoa, että... Viimeisellä yleensä ei ole tullut mitään kauhean hyvää ja niin kuin nyt näkyy, niin ei sinne mitään kauhean hyvää tullutkaan. Toikin pitäisi ottaa, mutta enpä taida. Tulis se päkki sit sieltä. Sieltä tuli Chase, se haluaa antaa mulle Chase. Toi Jesse tavallaan ehkä sen voisi jopa ottaa. Sieltä tuli toi päkki. Mulla on tässäkin tommonen päkki tässä. Mä pidän nyt sitten sen. Tää peli haluaa, että mä otan sen ja... Mä antaudun. Mä luovutan tässä kohtaa jo. Paitsi että... Mä en tiedä, olisiko kannattanut. Yritetään nyt vielä sitten. Mä tuun katumaan tätä. Oho! En kadukka. Nyt kävi hyvä tuuri. Nyt pitäisi saada se... A-rankki vähintään, please, tohon krittiin. Oliko se kritti? Vai total? Ei, sorry, total. Total. A-rankkia siihen. Niin pirusti sit vaan. No sitä ei oo näkynyt hetkiä tätä poweria ylipäätänsä. Sieltä tuli väärä. Mä en hyväksy missään nimessä A-ta alempaa. Missään tilanteessa. Koska mulla on platinumi. Ei tää pakottaa mut oikeesti käyttämään tommosen taas. Mä yritän jossain vaiheessa kohta ostamaan näitä. Mä oon muuten käyttänyt yllättävän paljon näitä jo. Tässä näitten... No, ei mun noita nyt paljon ollutkaan, mutta... Mitä 9 vai 10 noita resettereja. Tässä menee ikuisuus saada toi. Toi A-rankin sitten. As you can see. Oho, sieltä tuli S. Alright, niin se on ton näköinen. Vedetään se toi sitten vielä tuohon. Se on törkeän näköinen. Yritetään siinä saada A edes.
Joku sillä on merkitystä. Saisiko mä edes manaa siihen? Thanks. No ihan sama, otetaan toi S. Saa ainakin HP:tä. Ja se on nätin näköinen. Kaikki on nätin näköisiä. Sitten on viimeisen trinketin vuoro. Ja se on Doll. Aloitetaan sillä. Me halutaan siihen siis tommoista vähän niinku samaa niinku noihin kaikkiin. Ei siinä oo mitään tota... Ei kauheasti mitään poikkeuksia. Jos kävis parempi tuuri tällä kertaa. Jos käy liian greediksi, niin sitten käy tolleen. Mä oon kuitenkin jo platinumi, niin mä nyt toivoisin saavani hyvät tunnet. Ottakaa se huomioon, että tässä on tosi paljon NS-ilmaisia yrityksiä, että jos miettii mikä se resetterin arvo on. Mä voin näyttää se jossain vaiheessa teille tässä ihan kohta, jos mä pystyn. Että paljon tuonne resetteri oikeasti maksaa. Noi on noita limited time resettereitä. Siinä meni parikin, vai menikö äsken yksi tota S-rankin toi air, mut no thanks. Resetteri meidän on kallis. Se on... Tai sen 8.3, se pitäisi löytää se. Siinä teille hintaa. 70 miljoonaa per resetti. Niin. Se on paljon. Minkä takia se on niin paljon, joku voi ehkä miettiä, no... Tässä pelissä kilpaillaan Total Combat Powerista. Koska siihen on rankki. Nyt mä joudun tota... Oikeastaan... Mun ei tarvi vielä craftata noita. Mä voisin kyllä melkein craftata, mutta... Katsotaan, antaaks tää mulle mitään hyviä... tuneja nyt, kun mä teen näin. Mulla meinaan ei oo näistä yhtään mitään. Ei sitten yhtään mitään. No päivitetään nyt toi. Tai upgradetaan. Mhm. No eipä se mitään kummasta tullu. En mä yleensä siis odotakaan mitään S-rankkia. Jostain syystä nyt peli vihaa mua. Se yrittää antaa mulle tässä tota airi. Ups, taas kävi tälle. +9 jäljellä. Yrityksiä. Ihan juuri. Holis. No ei sieltä tullut mitään ihmeellistä. Mut toi pidetään kuitenkin. Automaattiset. Harmi vaan, että sekin on physical taas. Se yrittää oikeesti antaa mulle tota saatana. Mun tekis mieli ottaa toi, kun se niin anteliaasti sitä antaa mulle tässä. Tuohon airiin. Mun on nyt pakko oikeesti. No nyt mun on ihan pakko tota tehdä näitä kolme. Eiku kaksi, sori. Mä tarvin niitä kuin kaksi enää. No niin, sieltä tuli taas. Ja sekin on jostain syystä psi. No kaikki psi. Mulla on toi psi. Tää on huono asia siinä mielessä, että on huonosti balansoitu, että mun statsit todennäköisesti, mutta... Who cares? Ainakin se on S. Ja mä en tiedä kumpi oikeasti on siis parempi tällä hahmolla. Pys vai... Toi... Psi. Mut kyllä se tulee statsiassa näkymään se balanssi, et... Tää on aika epätodennäköistä, että mä saisin ton konditionaalin S-rankiksi. Et siis... back. Konditionaali.
Joo, viimeisten 9 viedään. Mä säikähdin, että sainko mä sit oikeesti hyvän tunne. No en saa. Tulis nyt vaikka edes ihan oikeesti se Aarankin back sitten, niin ottaisin sen. Kyllä se tuli sieltä. En yritä enää. Pitäis varmasti yrittää, mut... Mut harmittaahan se hei vähän ihan oikeesti. Kattokaa nyt näitä kaunokaisia. Kaikki ässää. Mulla kävi tällä oikeesti... Tällä kävi, vois sanoa, että ehkä parempi tuuri kuin vielä harpilla jopa. Toi nyt jäi harmittaa vielä toi, mutta mä tuun katumaan niin varmasti, jos mä aion sitä päivittää. Mä en nyt viitti muuttaa tuota Total HP-taka mihinkään sen takia, kun mä viitti wasteata tuneen siihen ihan turhaan. Niin mun pitää varmaan rebuildaa, mun pitää saa rahaa takas, että mä uskallan alkaa päivittelemään näitä. Et ne on jo tosiaankin sen takia kalliita, koska no resetterit kun ihmiset, niitä tarvitaan tällä hetkellä vielä. Koska tää on tämän hetkinen korkein niin kuin gear, mitä tässä pelissä on. Esimerkiksi nämä trinketit, niin totta kai ihmiset, niiden hinta nousee sitten, kun ne myy hyvin ja hinta nousee ja nousee. Alunperinhän ne maksoi jotain 40 miljoonaa vai mitä ne oli, vai mitäs. En mä itse asiassa en muista. Mutta jos me katsotaan vaikka jotain 80 levelin resetterihintaa esimerkiksi, niin... Hyper... Equal... Tämä. Niin esimerkiksi tää on laskenut, tämähän maksoi aikanaan. No itse asiassa tää on ihan ok hinta vielä. Tää on semmonen hinta, minkä mä muistan, tää 60 miljoonaa. Se on aika halpa. Niitäkin tarvitaan vielä, jos totta puhutaan. Niitäkään tarvitaan tässä. Aseessa ainakin. Ei oikeastaan missään muussa niitä ei tarvita. Näitä, näihin niitä ei voi käyttää, niin. Mut hei. Katsotaas sitten, että... Laitetaan noita takas tonne. Materiaaleja ja muuta en tarvitse siirtää, että mä heitän jossain vaiheessa. Tän heitän tolle. Jurillekko. Oliks täällä mitään noita? Sit vielä, vaikka se ei oo niin tärkeetä näissä, mutta mä aion päivittää nää. Mutta tähän ei tarvitse päivittää, tossa 95. Tossa on 1%. Niinku näkyy tuolla yläkulmassa, por 1% ring. Ne ei oo niin tärkeitä tuota rinketeissä mun käsittääkseni. Kun mitä ne on aseessa, koska aseessa ne vaikuttaa damageen taas sitten noissa moduleissa ja koressa. Päivitetään tää nyt sitten ja katsotaan jos sais sen superioriksi ainakin johonkin 90. Olisi aika sellainen ihanne. Mutta... Ei, miksi se meni niin läheltä? Oh, 100! Tää muuten oli toinen kerta, kun mä sain 100 pyöräyttämällä näitä. Itse asiassa se tapahtui tässä yhdessä trinketissä kanssa. Nyt kävi hyvä tuuri, vaikkei se nyt mikään hyödyllinen olekka loppupeleissä, että ei tullut kauheasti mitään tee, mutta ihan... No. Kai nyt ihmiset tietää, minkä takia tämmöstä tehdään. En mä nyt oikeesti tee minkään flexaamisen takia tee tätä, että mä saisin hienomman näköisen näistä. Kun ei tässä mitään oikeesti järkeä mun mielestä. Se on ihan mitätöntä, että jätetään tohon ihan suosiolla. Mä en jaksa pyöräytellä sitä, koska se, siitä ei oikeesti oo mitään hyötyä todellisuudessa. Se on niin pieni, se hyöty siitä. Mä en tiedä, onko siitä oikeesti edes mitään hyötyä. Kun mun mielestä siitä ei tarkkaavasti olla. Ja jos se on, niin se on todella mitätön. Kun päivitetään noin, niin kuin mä oon yleensä päivittänyt kaikki, niin 10. Sillä saa nostettua... Niin mikäs se nyt olikaan taas sitten. Ei sitä voi tehdä tässä. Näytän teille kohta. Tästä videosta on nyt aika pitkä tullut. Niin sillä voi nostaa tätä AVG-leveliä sitten. Et jos mä laittaisin nää vaikka 11, niin todennäköisesti mun se leveli ei kuitenkaan nouse. Et nääkin on aika pieniä. Hetkonen. Tää ei ois 13. Mulla on muilla hahmoilla 13. Mun pitäis periaatteessa päivittää tämä. Mä en tiedä, onko se ihan vörttiä, mutta... Kun mulla on sellainen idea, että mä yritän kaikki muut saada ensiksi 13 ja sen jälkeen. Eli kaikki
tämmöiset, vaikka mä en siis tiedä, että onko esimerkiksi nämä modulet parhaat tälle. Jotkut sanoo, että tietyille hahmoille, niin kuin esimerkiksi noin Hoffmanin modulet on paremmat, mutta mä en nyt en muista, että mitkä on millekin hahmoille hyvät. Mä oon aika varma, että joku mun näistä mainahahmoista ainakin on semmonen, että sillä kannattaisi hommata Hoffmanin noi modulet, mutta mä en oo hommannut niitä ja mä oon tyytynyt ihan näihin. Näissäkin on varmasti fiksaamista, niin kuin näkyy B-rankkia tuolla ja tuommoista B-rankkia. Niin kuin tässä, no joo, mutta tosiaankin yrittää nyt nää saada ensiksi 13 kaikki. Ensisijaisesti tää kondenseri, tämä mikä tässä on. Koska tätä ei tulla kai vaihtamaan ihan hetkeen, niin se on sellainen mikä ensisijaisesti 13. Ja ase on se ykkönen, mikä laitetaan 13, sen takia se onkin 13 tällä. Ja sitten jos pystyy nostamaan, ja sitten jos yritetään saada sitten 13 ylöspäin, niin se tarkoittaa sitä, että kaikki muut on 13 jo, eli nämä kaikki tässä. Ja sitten niin kauan yritetään saada sitä yhtä sinne 14 tai 15, mihin ikinä, niin sitten jos sä et saa sitä sinne 14 tai 13, anteeksi 14 tai 15, niin sitten tietenkään niihin muihin moduleihin tai koreen ei kosketa. Mä todennäköisesti aloittaisin varmaan, jos mä alkaisin niin kuin päivittää nyt totta kai aseista. Mutta silloin täytyisi olla oikeasti niin kuin esineitä sen verran, että sä voit yrittää tehdä sitä. Eli just juurikin näitä. Enhancement boosteja. Nyt verrataan näitä statsia sitten. Te ette varmaan muista, enkä minäkään muista, että millaiset statsit mulla oli, kun mä käytin näitä. Ja mulla on sellainen veikkaus, että mulla nousee tää noin 3,5. Eli 3 500 000. Mulla on sellainen veikkaus. Se on jossain 3 500 000 viiva 3 600 000. Jotain semmoista. Let's see. Mä veikkaan sen takia, koska mä oon nähnyt millain noin nousee noin statsit noilla muilla hahmoilla. Se ei näytä tässä kauhean lupaavalta vielä tässä kohtaa, niin kuin näette, niin eihän se noussut kuin 100. Ja sitä paitsi sehän laskikin jopa. Totta kai, se meni alle 3 000 000, kun mä poistin noit rinket. Ja sitten laitetaan seuraavaksi tämä. Nyt se nousee tuo. Mutta nyt sen pitäisi nousta aika paljon. Niin kuin näette, siinä on tosi iso ero. Se nousi tässä kohtaa 600 000 melkein. Niin kuin näkyy. Niin kuin katsotaan mun statseja nyt, niin nämä on itse asiassa ne on yllättävän balanssissa, nämä statsit mulla. Katsotaan näitä. Niin kuin tässä näkyy, niin nohan tossa fysiikalla kritisoit paljon enemmän. Ja mulla tuli todennäköisesti, mulla laskee tämä. Mä joudun tekemään niin, että mä joudun menen PNAhan. Mun täytyy käyttää tuota crew-buffia, minkä saa tuolta crew-paikasta siis. Mitä mulla täällä on? Mulla on skill cost reduction. Se on ihan ok. Skill cost reduction. Eli toisin sanoen mä poistan tän. Ja laitan siihen. Onks tässä mitään järkeä? Mä en tiedä itseasiassa tuleeko se toimimaan siitä huolimatta. Tulee tää ehkä sillä lailla toimimaan, kun mä ajattelin, mutta katsotaan nyt. Mutta se on tosi tärkeää, että skill cooldown reduction on 40% ainakin. Päivitetään nyt toisittavaksi, että on ihan tyhmäähän tää on. Tässä ei muista kauheasti järkeä. Se on tommonen. Se, ja toi laski, mutta
Niin joo, se laskee tosiaankin. Tää on muuten tosi hankala tilanne. Mä oon tossakin Ghost Reduction, niin siinä pitäisi olla ihan jotain muuta. Noikin pitäisi olla ihan jotain muuta varmaan osa noista. Niitä ei ole päivitetty meinaa. Eli... Onks tää mitään turhaa? Täällä varsinaisesti on mitään semmoista turhaa, mikä auttais mua. Ei muuten, mutta kun toi petti laskee mun statsejani. Daren jiyeogeseo tongsang jakjeonul suenghasireomyeon jegero osipsio. Cosplay 복장 만들어야 하는데. Daren jiyeogeseo tongsang jakjeonul suenghasireomyeon jegero osipsio. Mut joo, hei, mä mietin sitä itse myöhemmin tossa jossain vaiheessa. Mä vittäs videon aikana miettiä sitä kauheasti. Mun pitää varmaan siitä laittaa toi skill cooldown reduction. Jotenkin sillä mä en oikein keksinyt, miten mä saisin sen laitettu äkkiseltä ilman muuttamatta noita tuneja noissa esineissä. Se 40 pitäisi olla vähintään. Kun mulla ei taida olla mitään semmoista hahmoa, joka nostais cooldown reductionia vai? Maika käsi sattuna. Joo, ei taida olla. Maika käsi sattuna. Olen jo hiljaa siellä taustalla, kiitos. Kun noihin ei saa laitettua. Valitettavasti mä tarvin molempia. Joo, mä en oikeesti keksinyt, että mun on pakko ottaa toistaiseksi tää pois tästä. Tää oikeestaan... Mä en turha upgradesin ton, mutta mun on pakko ottaa tää pois tää toinen. Nyt ne on tän näköiset. Oho. Ja toi tulee laskemaan tosta jo skill cost reductioni. Vielä. Toi ei tuu, jos mulla on crew buffi päällä. Eli jos mennään hakemaan crew buffi ja sitten mennään vetään tuo eventti. Mä en tiedä millainen se on, niin kuin varmaan ymmärrätte, koska mä en ole siinä vielä käynyt kertaakaan. Otetaan buffi täältä. Balansoimaan statseja vähän. Ja antaa lisää boostia tietysti. Katsotaan ensiksi kuitenkin, mikä toi kurpitsakuva tuossa on. Halo. Onks tää joku... Jaha, tää on tämmönen. Tää on tämmönen juttu. Eli onks tää just semmonen, että... No Halloween Night available. Katsotaan paljon saadaan porukkaa tekemään. Hetkonen! Mitä tää on... Eikö joo, sori. Se on uusi eventti. Mä ihmettelin, että mitä tää kone tässä vieläkin tekee. Onks tää, this sector has limited number of entries per account. Tää on todella hyvä juttu. Se, siis se, että niinku sä voit tehdä vaan per account. Mut sit mikä ero näissä on? Tästä vois päätellä V:stä niin sen, että tää on vaikee. No, mä otan sen. Tässä, eikö tossa lukee, juu, levelit, näemme, juu, 80. 40, 65, 80. Siitä tossa ei näy tota combat poweria, niin tästä on vaikea sanoa, että mikä, kuinka vahvoin nyt oikeesti on. Mut oletetaan, että... Come on, onks sehän tosiaan se? Hei, come on, ihan oikeesti, hei. Okei. Okay.
Let's go. Täytyy tehdä ne kaikki sitten. Koska kyseessä on bye, niin voisin odottaa aika isoa lagia ainakin itselläni. En tiedä miten tässä videossa se sitten näkyy. Tökkimistä, koska tässä on vahvat animaatiot ja mä en ottanut niitä pois päältä. Siitä onkin aikaa, kun mä oon viimeksi käyttänyt ääniä pelaa tässä. Tuntuu tosi kamalainen korvissa. Ainakin kuulokkeella. Tutuun näköinen paikka. Heitetään toi nyt tuohon sitten helpottamaan hommia. Sitä? Jaa. Otetaan tonne kunnon asento, niin voi pelata paremmin. Haloo, vauhtia sitten. Tulkaa sitten viholliset. No niin. Eihän ne oo mistään kotoiset. Tuo bossi on varmaan hitusen hankala. Jaa. Tää on tää. Äkkiä nyt vauhtii! Siis mitä? No joo, okei, tää oli level 40. Toi siinä. Very easy. Kesti minuutti. Melkein. Ja palkinnoksi sain... tämmöstä. No varmaan tälle hahmolle ihan hyvä ottaa. Oikeastaan mä en tiedä millä... No en mä varmaan tällä ala jatkossa vetää näitä, että... voiko niitä siirtää? Voi. Mä jatkossa varmaan tällä alan näitä vetämään, kun mä luulisin, että harpi on ehkä kaikista mukavin vetää tämmöiset. Mä en yleensä koskaan tykännyt sektoreita vetää tämmöisiä. Bossitappelut käy ihan hyvin, koska ne on mukavia. Kaikki tämmöiset raidin tapaiset bossit on ihan hienoja, mutta sitten jollakin violetilla vetää tämmöisiä sektoreita, niin se on ihan helvettiä. Ei sitä jaksa vetää sen pallon sisällä koko aikaa. Ja se on semmoista hikoilemista sit aina. Liian paljon keskittymistä siihen, että... pysyt niinku sillä lailla. Sun pitää keskittyä koko ajan siihen, että sä niinku, jos sä haluat nopeasti vetää jonkun alueen, niin et sä oikeesti vet sinne vihollisen luo sitten heti sen jälkeen, kun sä tappoi jonkun toisen vihollisen. Se on helpompi kontrolloida hahmoa muilla näillä maineilla. Koska niillä ei mitään sitä palloa. Sitä palloa aina pakko käyttää, mutta se nopeennuttaa siis sun liikkumista. Sitä ei voi kieltää. Siis hetkinen, mikä täällä nyt on vielä elossa? Mikä? Täällä tosiaankaan ei huomaa juuri mitenkään sitä, että mulla on parempi kiari, eikä varmaan missään muuallakaan. Ei sitä välttämättä tarvii huomatakaan. Se on aika hankala huomata. Varsinkin jos ei teillä ole mitään mihin verrata, niin... en mä sitä itsekö huomaa täällä, kun on niin helppoja. Jaha, täällä on 6 hahmoa. Ei hemmetti! Mitä? Joku se kuoli? Siis joku kuoli 2 kertaa. No joo. Sitten täällä on varmaan joku reward shopikin, mä veikkaisin vai? Koska näitä limited time esineitäkin on. Mulla on vähän sellainen tunne kyllä, että mä yritän jollain muulla hahmolla vetää nää kanssa alusta. Jos mä haluan tota... joo, ei täällä oikeastaan mitään muuta. Jos mä haluan tota vetää tätä V3. Mutta testataan tällä hahmolla nyt. Käydään läpi, että millaisia nää on. Ja sitten on vielä jäljellä tämä viimeinen. Mut joo, toisaalta toi ihan ymmärrettävää, että se on per hahmo. Anteeksi, per tunnus toi rajoitus, koska siellä yrittää rajoittaa sitä tietenkin, että noitten tavoitteiden unlockkaamista eli avaamista. Tämä on varmasti ihan helppo taas.
Mä se kuolin. Haloo. Eikö tää mennään tonne? Hups. Tää juoksee kyllä tosi hitaasti, voin sanoa sen. Kuolas mie. Mikä siinä nyt on vielä? Kyllä oot kestävän muuten, voin sanoa. Vai spawnasko se siihen jostain? Ei hemmet, mä ehtinyt käyttää tätä mun FM4sta sitä final movie. Tää on oma vika. Noniin! Antakaas haastetta. Okei joo. Haloo. Mä en enääs jaksanut tätä. Sulla on kuolemattomuus. Haloo. Sulla on oikeesti yllättävän kestävä. Ai. Se oli oikeesti aika kestävä. En mä tiedä, välillä tuntuu, että sillä oli kuolemattomuus päällä, kun ei se mennä niinku millään kuolle. Mä en sen jalttia kyllä kauheesti tosi kytännyt iskuja, mä spämmäsin vaan. Mä täällä mikään kahden kummonen, että tällä aamulla kuitenkaan, et vähän tarkkuudessa ongelmia, et tällä vedetään ja tää vedetään tähän ja tää tähän ja tää tähän ja tällä ja näin, tää vedetään tähän ja noin ja tällä ja vedetään tämä ja tämä jossain vaiheessa. Ja sit lähdetään pois näin. Mut käydä se Reward Shoppi kattomassa, mikäli siellä semmonen on. Kyllä se pitäisi olla semmonen, jos tästä jotain droppejakin tulee kerran. Haloo. Eventti. Tää on vanha eventti. Tässä. Ei ollut uusia asuja edes tullut. Se asu, mikä sen leviällä oli alussa, siinä kuvassa. Mä ajattelin, että se olisi niinku uusi asu esimerkiksi. Mulla on nämä jo, mutta ei välttämättä ehkä bailla taida olla vai. Mun muilla hahmoilla pitäisi kyllä olla jo. Tämmösiä voi sitten jossain vaiheessa tehdä. Server time. All right, eli nämä päivittäin. Tän päivittäin kans. Toisaalta ihan hyvä. Tääkin on päivittäin. En tiedä miten on jo, mutta katsotaas nää rewardit sitten. No, täällä ei oikeastaan oo mitään kahden kummasta. Että tää on varmaan, tääkin on päivittäin. No kun mä en oikeesti kiinnostaa noin kauheesti. No toi kiinnostaa kyllä. Tämä kiinnostaa aina. Craftataas tää sitten. Mut jollakin muulla hahmolla noin pitäis kyllä juu tehdä sitten jatkossa. Miks mä juoksen tänne? Sieltä tulee. Mitästä tulee semmonen mitä mä haluan kanssa. No ei tullut kauheesti oo, mutta saisi nyt jonkin verran voitse. Yritetään pitää ihmiset aktiivisena tottakai. Vanhoja temppuja. Mut hei! Tää video venähti. Mä tiedän sen, että tästä tulee menemään kauan tässä videon kuvaamisessa. Mä halusin kuvata ton ensimmäistä kertaa tämmösen videon vähän erilaisemman. Sillain niinku tästä pelistä. Näytetään ihmisellä vähän niinku, että millaista se on se tiettyjen esineiden upgrademinen. Miten se sanotaan? En mä tiedä, esineiden päivittäminen. Sillä ei suomeksi. Mutta niin. Se ei oo kaikki esineiden kohdalla kuitenkaan tuolla lailla. Noin, vaan se on ihan, riippuu esineestä aika pitkälti. Tää oli esimerkki niinku tosta low level esineet, niin nehän nyt yleensä craftataan vaan, että niissä ei upgradeita mitään. Ja se tarkoittaa automaattisesti sitä, että niitten esineitten noi tunejen niin kuin hyvien tunejen saaminen on totta kai hankalampaa. Elikkä sä joudut niinku käyttämään noita resettereitä. Ja sehän tulee aika kalliiksi. Jos puhutaan jostain
level 80 tai 83 tai siis 81-85 resettereistä, niin se on aika kallista. Ja nyt näytetään statsit vielä. Te näitte vain statsit jo. Tästä jurin on tämmöset, aika pieni verrattuna pain. Mutta niin kuin näkyy, niin siinä on kaikki ja tässä on ihan ok statsit. Ei varsinaisesti valittamista. Paremmatkin olisi voinut olla. Noin 3 miljoonan päälle. Harpin statsit myös on aika pienet verrattuna sitten Violetin ja Pain esimerkiksi. Siinä näkyy, ei edes 3 miljoonaa. Yllätys. Mutta tunnet oli ihan hyvät. Tässä esimerkiksi oli ihan suht hyvät ja tässäkin oli parhaat. Tässä nyt kävi huonompi tuuri vaan, että aika pitkälti näkynyt tämmösiä, että 2 S ja 1 A on ollut semmoinen aika vakio mulla ainakin näissä tunnejen kanssa. 2 S ja 1 A. Ja sitten on Violetti. Ei valitettavasti päästä 3 miljoonan kerhoon tuolla harvilla, mutta sille ei voi mitään. No Violetillakin meni reilusti yli, muistaakseni toi joo. Vähemmän kuin Pailla, mutta kuitenkin. Tässäkin on taas, niin kuin näkyy, 2 S ja 1 A. 2 S ja 1 A ja... 2 S ja 1 A. Se on aika hankala saada toi 3 S, et... Ei sitä viitti ottaa kauheasti riskiä. Mulla onkin tässä yrityksen 7 jäljellä. Tässäkin on 3. Tässä ei yhtään, niin ei sitä oikeesti viitti. Mulla ei ole varaa tehdä tämmöstä ja... Mut toisaalta minkä takia mä en sitten niinku käyttäis noita loppuun noita... Jos mä yrittäisin vielä saada ton A vaikka S on ton Secret Damagen, niin miksi mä yhtä hyvin vois vaikka niinku tehdä sen nyt? Niin tota... Koska kuitenkin mä menetän sinne vähän damagea vaan. Mut en mä koe sitä järkeväksi. Koska mä uskon siihen, että en mä tuu saamaan sitä S kuitenkaan. Se on todella epätodennäköistä. Joo, mutta olisiko aika video niin lopettaa tähän. Kiitos kun katsoit, jos jaksoitte näin pitkälle katsoa. Piti tossa kyllä vielä mainita se, että... Mä unohdin moikata muuten videon alussa. No ehkä se johtuu, tai siis sillä hahmolla, mutta se johtuu varmaan siitä, koska mä olin siinä menussa silloin, siinä alkuikkunassa. Mutta tosiaankin näitten gearia hommaamiseen on mennyt tosiaankin tosi pitkä aika. Mä en muista, koska nää tuli edes, mutta voin vakuuttaa teille, että kuukausia on kulunut, että mä saan nää gearit. Siis tällä tavalla, kun mä hommasin nää. Se on joko se, että hommaat itse ne vetämällä niitä daily Hoffman-raideja. Ei, sori. Noita reanimaattoreita voi saa Hoffmanilta ja muistaakseni siltä Wolfgangilta. En nyt ihan varma Wolfgangista, mutta Hoffmanilta ainakin sai varmasti. Ja sitten saa sillä, että vetää noita tiettyjä sektoreita päivässä. Sitä tiettyä yhtä sektoria, niin useamman kerran sitten. Niin. Siinä ei ole mitään rajoitteita. Jos joku haluaa tappaa itsensä grindaamalla, good luck. Siitä tulee 1-2 kappaletta mun muistaakseni noita reanimaattoreita. Ja jos sä nyt väärin muista, niin siinä saattaa olla sillä, että sä et saa yhtään edes. En nyt ihan varma tosta ole, että ei voi saada yhtään, mutta 1-2. Ei siinä muistaakseni 3 voinut saada. Mut mä valitsin sen, että mä vedän mieluummin tiamat raidia sitten, joka on aika niinku walk in the park. Tai walk the park, miten se menikä. Mä valitsin mieluummin sen vaihtoehdon sitten. Ja siihen menee monta kuukautta tosiaankin, jos sen tekee tollain. Mulla on vieläkin suht paljon rahaa, mutta huomattavasti vähemmän, mitä mulla oli silloin. Mulla on niin jotain niinku satoja miljoonia niinku mulla oli. Sitten ennen kuin mä aloin ostaa noita reanimaattoreita. Mutta tosiaankin, kiitos kun katsoitte, nähdään jollain seuraavalla videolla. Se oli sitten niin kuin siihen kertaan. Se on moro. Ja heitä, wave, ei tässä pelissä toimi wave. Tees me uudestaan vielä, se oli hieno. Nice, juu, moro.